Alas miehet. Joululennon tarkistuslista. Oikea vakain. Toimii! Vasen vakain. Toimii! Ilmanpaine. Ei paha, ei laisinkaan. Lähdetään! En pääse kovempaa! Mitä sanoin kilpailemisesta? Ehdinkö ensin? Nikon uusi seikkailu. Jos asuisit minun ja äidin kanssa, ei tarvitsisi aina lentää ees taas. Pitää paikkansa, mutta Tämä on Lenni. Meillä on täällä vielä toinenkin vieras. Tules tervehtimään, Jonni. Vau! Oot sä mun uusi soveli? Oi, katsokaa miten hurmaava! En ole veljesi. Äiti ei ole sinun äiti, vaan minun äiti. Toivon, että se ipana häipyisi. Mitä tapahtui? Missä Jonni on? Jätin hänet tuonne, vähän kauemmas. Jätit hänet yksikseen! Jonni! Niko, tule apuun! Hei, Jonni! Lienee parasta, että edellä kulkee se, joka tietää, minne mennä. Väistäkää, hyvä herra. Meillä on kiire. Niko 2, lentäjäveljekset. Nyt 3D:nä.